Lihapulla pasta pata kunnon lihapullista on oikea arkiruokaihme. Mehä ja täyteläinen pata valmistuu yhdessä padassa alle puolessa tunnissa. Kuori ja hienonna sipulit. Lisää kattilaan öljyä ja kuulata sipulit pehmeiksi. Lisää timjami, oregano ja chilirauhe. Lisää säilyketomatit ja murskaa niitä hieman lastalla. Lisää sitten lihaliemi tai vesi ja murustettu liemikuutio ja mausta sokerilla, suolalla ja mustapippurilla. Kuumenna kiehuvaksi ja lisää pasta. Fusilli esimerkiksi on tässä aika kiva, mutta muutkin käy. Haudata kannen alla miedolla lämmöllä noin 10 minuuttia. Lisää joukkoon paketillinen kunnon lihapullia ja tuoretta babypinaattia. Sekoita ja haudata vielä pari minuuttia kannen alla, että lihapulla tehtiin lämmetä kunnolla. Tarkista pastan kypsyys ja viimeistele pata vielä parmesaanilla ja basilikalla. Tästä piti jäädä mulle huomiseksi lounasta, mutta taitaa kyllä mennä kerralla parempiin suihin.